Olimme salaisia agentteja. Olemme murtautumassa kohta tuonne. Mä tuun perässä. Varo kuvaaja, siellä on krokotiili. Voi ei. Ehkä mieluummin sammakon poikasi. Älä nyt ala rupea synnyttää siellä. Mitä tapahtuu? Olen hereillä, ei kukaan muu meitä. Hei, siinä on yksi auto. Oi perkele. Se on Mersu, se on musta, ei se on mafia Mersu. Se siellä on mafiaa, Pemari myös. Ei siellä ketään. Päiväkotiin on mennyt ajat sitten jo kiinni. Tai en olisi niin varma. Merkki mustasta magiasta. Terve. Onko se kiinni? Paljonko kello? Minäpäs katson. Aha, piilomainontaa. Mainostan Samsungia. Paljon se on? Ei kovin näy teille, mutta minullepa näkyy. Se on 7:10. Ei paska paha. Ja mihin sä oot menossa? Otan nyt vähän muakin. Siinä menee hullu agentti. Tässä menee viisas agentti. Porttikin on keksitty. Haha! Taisin löytää vihollisten tukikohdan. No missä se mahtaa olla? Hiekkalaatikossa. No meihän tutkimaan. Se on tuolla alla. Me tutkimaan. Päivän reitti, niin mä otan pikku tirsu. Sillä väliin vaikkapa. Mennä 2 vuotta. No ei nyt sentään jää mikä perse. Just nousu pois sitten. Unelmien. Se on kylläkin mies. Homo. Aha. Hyvä vitsi. Mies. Ai että toisaalta. Oi, vertakin valuu.